Seuraavana, laitetaan toi tonne noin. Meillä on sitten jotakin sellaista kuin Dark Wind, pimeä tuuli. Oliko sille joku alaotsikkokin vielä? Dark Wind, War on Wheels, sota pyörillä. Ja sehän nyt on kunnon autot kuuluvat teille meininkiä. Kunnollinen Road Warrior meininki, eli toivottavasti se lähtisi käyntiin nyt sitten. Ja katsotaan, mitä tapahtuu meille. Sekin taitaa olla näitä Steamin ilmaisia tuotantoja, että en tiedä onko se mistään kotoisin, mutta katsotaan. Psychic Software. No niin, ja siinä meitä kutsuu tie. Kävin tekemässä tähän loginin, että sen pitää ainakin toimia tässä näin. Hi there, Shocktainic. Welcome to Darkwind. I'm J.D. Basher, and I can help you get the hang of driving, shooting, and killing. If you want some tips, just click on the tutorials. Onpa ruma äijä, mutta se kuuluu asiaan. Käymme nyt edes kikata tutorials. Okay, you'll be loaded into the tutorial as soon as it's ready. In just a few seconds, this will be a fast car in a special combat arena, and since you're new to all this, I'm going to pay your gang $1,000 if you can make it over one of the arena jumps. Okay, let's see. Click your car to select it. Use your keyboard's arrow keys to set your car's target speed and steering. The red needle on your speedometer is your current speed, and the yellow needle is your desired speed. Notice also the gray ghost vehicle in front of your car, which is its estimated position after one game loop. Onks tää vuoropohjainen auto? Nyt ollaankin jännä näällä. Keyboards arrow keys. Tässä mä voin asettaa, mihin suuntaan tää auto ajaa ja millä nopeudella. Eli tuolla on niinku nopeusmittari tuolla alakerrassa, niin se näyttää nyt ne. Jos mä otan 80 sen. Mistäs mä näen, mihin mä oon menossa? Mutta tää kappoi täällä enää. Ei, mielenkiintoista. Eli pitää kääntää rattia tohon. Ja ehkä vähän hiljempaa meillä. Rotate S uuenee. Okei, eikö pysty kääntämään eri suuntiin? Okei, mistä mä pystyn vaihtamaan tuomia? Move done. No niin, nyt auto lähtee ajamaan. Event has started. Okei, tää liikkuu aika hitaasti. Mut mikäpä siinä sitten. Pitää kiihdyttää, että päästään yli tos kykyistä. Joo, nyt toi haamuauto tulee kauemmaksi, kun on suurempi nopeus. Siis jotain roolipelejä on tällaisia, missä mitkä on niinku vuoropuoliseen tällaiseen autotaistelun sijoittuun. En tee saada enemmän tätä vauhtia, kiihdytettä, että päästään ylitystä kykyistä. Sehän oli meidän tehtävä tässä tutoriaalissa. No, katsotaan, riittääks meillä vauhtia. Eiköhän se riitä, meillä on jo 60 nopeusmittari. Puhe vähän hukkuu, okei. Okay.
12 laitetta pitkäsen pienemmän. Onhan toi tarpeeksi. Kuuluuko nyt paremmin? No, pääseekö se yli tästä? Jei, kato päästiin yli. No nyt vähän saatiin siinä ainakin $1,000, ainakin se oli meillä luvattu. Onko täällä sitten jotain muuta tekemistä? Tuolla on joku Barney Morgan. Onko se se, joka meille on antanut ohjeita tässä? What the fuck is this? Tuluuko tän olla joku efekti tässä näin vai? Onks se niinku, onks tää joku bugi? Liittyykö tää tähän maailmanloppuun, että täällä on joku ihmeellinen Aurora Borealis täällä keskellä vaan niinku kirkasta päivänvaloa. No, en tiedä. Sitten mä vähän hidastaa tätä vauhtia. 80 on paha tulla mutkaan. Joo, jopa se voi tällä vähän sladittaa. Mitä nyt tää sekos ihan kokonaan tää ohjaus? Ollaanko me nyt menetetty tän auton hallinta ihan kokonaan? No joo, tää niinku simuloi tällaista, että voi menettää myös auton hallinnan tässä. Ihan mielenkiintoinen. Se on väärästö, että tää ratti pitää kääntää koko ajan uudelleen. Tässä ehkä oikein tuu tätä vauhdin tuntua nyt tällä, että tää pitäisi ehkä sitten... Tää pitäisi sitten pystyä katsomaan nämä kaikki liikkeet sitten jälkikäteen jostain tota... hommasta, niin sitten ehkä... Pitäisi jarruttaa. Tuolla on nyt joku Barney Morgan. Voidaanko me tehdä sille jotain? Me jätään päälle. Hei, eikö se edes törmännyt siihen? Me on niin, minor damage to front armor. Voidaan ajaa se tuusan nuuska. Niin, nyt täysiä päin. 140 tähdätään. Ohi menee. Ei, auto ei saa nyt lähteä käsistä. Sinne meni Barney Morgan. Mä nyt tiedä sitä, että oliko tää tutoriali tässä näin vai... Mä en nyt anna mitään muita niinku ohjeita, että mitä tässä pitää oikein tehdä. Voinko mä ajaa ulos täällä? Mä halusin vaan sen $1,000, että se olisi ihan kiva. Niin, pääseekö tää läpi tästä? Pääsi näköjään, mut renkaat vahingoittu vähän. Mitähän täältä tulee sitten vastaan? Onks tänne ajalla vaan katsoa, mitä täältä tulee? Ihme tää oikein on tää valoilmiö täällä taivaan rannassa.
Wii, minor damagea tulee, mutta ei kai se niin haittaa. Miks tää kamera meni nyt jonnekin hautaan paikkaan? Mä en enää näe mihin mä ohjaan. Hei, kamera tuu takaisin. Mitä tää kamera nyt meni ihan väärään paikkaan? Täh! Mihin sä luulet kattovas nyt oikein? Täh! Mitä? Täh! Tää rupes kattomaan nyt ihan minne sattuu tää kamera. No, täällä on hienot tämmöset ihme Aurora Borealis -maisemat, mutta... Okei. Okay. Miks tää ei siirry tää... Peli näyttö tästä. Anna sen nyt olla ihan siinä vaan. No, en mä tiedä. Kai meidän pitää lähteä pois sit tästä eventistä. Yes. Saatiinko me nyt $1,000 sit kuitenkin? Hey there, I thought you might like to meet your gang and figure out what to do next. Here's all your guys in Somerset Town. Okei, okay, meillä on nyt meidän jengissä on Jason Trumbauer, Tobias Wagner, George Shaw, Grace Cooper ja Frank Coleman. Okei. Okay. Tämmösiä kavereita. Onpa rumia kaikki. Frank ja Jason on varmaan sukua toisilleen. Ne näyttää ihan sama. Kaikki on aika nuoria. 17-18 vuotta. Yksi on 24 vuotta. Race, Death Race, Arena Combat Scout. Frank Coleman seems to be a promising gunner, especially with large weapons. Jason Turnbauer looks like a promising driver. Okay. Selva. Wanna earn some money on the racing circuit? Then skill up your drivers, eh? Maybe get some, maybe set some new lap records? Races allow you to pit your wits against the best drivers in Ebon without worrying about having any guns shooting at you. There aren't any scheduled races coming up soon, however you can click the request custom button to set one on. Okay. Eli tässä ei ole mitään valmiita juttuja. Nääkin pitää vain joku toisten pelaajien kanssa niin kuin järjestää. No, mutta Death Race olisi. There is a Death Race on in a few minutes that you might like to try. No. Register for event. Mulla on nyt joku tämmönen ihme. Pikku auto. Event server has not started yet. You have no suitable vehicles in town. Huh? Miten niin? Täällä on jotain tyyppejä. Jarkko, Niemi, Fire, mutta löytyy tää. Siis oikeesti, eikö tässä ole mitään valmiita eventtejä, mutta pitää itse niin kuin pitäisi järjestää nämä kaikki tapahtumat täällä. Tää on vasta jonkun nettiselainen. Tää on vasta niin kuin tämän pelin jotkut omat sivut. Tässä on niin kuin, täältä löytyy niin kuin, tämmönen aikataulu, että milloin täällä tapahtuu tässä pelissä jotain. Ilmeisesti täällä on ihan aktiivista kuitenkin toimintaa järjestetään. Täällä on jotain server. Upcoming Wilderness Events. Tämä nyt
kyllä ymmärrä näistä, että milloin nämä nyt sitten tapahtuu. Olisiko päivä tänään? Onko tänään 22. vai 23. Vähän monimutkaiseksi menee. Mä halusin vaan pelata tätä. Tää vaikutti ihan hyvältä kyllä, mutta... Mikäs tästä nyt pääsee hittoon? Chief Tower. In League. Täältä pääsee vain ainakin verkkosivuille, mistä voi katsoa näitä jotain liigajuttuja. En mä tiedä. Ehkä tää on sit mielenkiintoisempaa, jos on joku, joka harrastaa tätä. Tää vaikuttaa enemmän niinku harrastukselta kuin miltään peliltä, mihin sä vaan hyppäät mukaan. Et tässä on omat liigat, tässä on niinku omat tämmöset kilpailut ja kaikki niinku, ja omat tämmöset tiimit, niinku joukkueet, jotka pelaa näköjään. Tätä ihan jotenkin puoli vakavissaan vähän näyttää siltä. Mä en tajua tästä yhtään mitään, että mitä tässä nyt pitäisi. Voi tehdä joku custom eventi, mutta taas jos ei ole toisia pelaajia, niin en mä nyt halua järkätä mitään niin kuin sitä. Live events. Voiko näihin liittyä jotain? Täällä voi vaan spektaakkeloida. Jos mä haluan spektaakkelisoida, katsotaan nyt jotain, löytyisikö täältä jotain mielenkiintoista. Voinko mä nyt tässä sit katsoa, että kun toiset pelaa. Mä en itse päässyt pelaamaan, mutta toiset pelaa. Katsotaan miltä se näyttää. No. Poliisivoimat on täällä. Täällä on joku selvästi maailmanlopun jälkeinen tuhoutunut kaupunki. Saatanan sisaret tulee tuolla. Okei, täällä on ilmeisesti joku... Onks täällä niinku taka-ajo käynnissä? Eli tuolla on niinku poliisivoimat ja tota... Tuolla niitä ajaa takaa saatanan sisaret. Tuleeko ne niinku pikkuhiljaa kohti koko ajan? No mitä helvettiä? Menikö tää jumiin nyt koko roska? Kaatu koko paska! Ei! Okei, selvä. Ei me päästy katsomaan näistä tätä jännittävää, erittäin hitaasti etenevää vuoropohjaista taka-ajoa. Koko paska kaatui saman tien. Okei. Ehkä se oli sitten selvä juttu, että tota Dark Wind ei myöskään ollut meidän peli. Periaatteessa ihan mielenkiintoinen juttu, mutta tota, vähän liikaa säätöä, että olisi itse pitänyt ruveta keräämään jotain tiimiä ja kaikkea. Olisi halunnut vaan niin kuin päästä mukaan siihen itse peliin. No, mutta etsitään jotain muuta.